No niin, terve taas ihmiset, meikäläinen on Kuutti ja olemme täällä Sly Cooper Tips and Timen parissa jälleen kerran ja täällä onkin meillä ensimmäinen vieras nyt tällä kertaa ja hänhän on totta kai kaikkien rakastama ystäväni Jami, terve! Terve! Hei, ja me ollaan täällä villissä lännessä ja minä saatana tipahin tuosta alas. Me ollaan menossa Saluna Lude-keikkaan ja Bentley tulee nyt selittämään jotakin typerää, mistä varmasti keksitään kommentoitava. Tutpikin toimisto on jossain Salunan yläkerrassa. Voimme selvittää, mitä hän juoni, jos asetamme Luteen. Lienee selvää, että meitä ei saa huomata. Onneksemme sain tietää, että he etsivät uutta baarimikkoa, joten menen sinne valeasussa ja otan tilanteen haltuun tarjoamalla asiakkaille kotitekoista inkivääriolutani. Viiksesi ovat isommat. Mitä syötät niille? Keskity, Sly! Sinä tulet sisään ikkunasta ja etenet ilmastointijärjestelmään. Minä taas juotan baarin väelle niin paljon sokeria, että päässä heittää ja taju lähtee. Kovaa! Asetatte kauko-ohjattavan ilmastointiin, minä tartun rattiin ja ohjaan sen Toothpickin toimistoon. Et kai aio pitää noita viiksiä tästä edes jatkuvasti. Kateus on kovin ikävä tunne, Sly. Et kai aio pitää noita viiksiä jatkuvasti. Kyllä se aikoi, koska tässä saatanan pelissä nää valeasut ei lähde ikinä pois. Siis niin, se on aina niinku kentän loppuun pitää olla valeasu päällä, et se on joku juttu. Vahdi taustaasi, kaveri. Tämä paikka näyttää aika pahalta. Selvä! Nähdään sisällä! Kuolettava hyökkäys. Puukko vaan käteen, Mörillä tulee kolmio. Möri vaan tulee puukon kanssa, vittu. Älkää vittuuko Mörille! Päivä! Kuulin, että tässä juottolassa kaipaillaan kipeästi taitavaa litkunlaskijaa. Taitavaa litkunlaskijaa. Niin pakotettuja laineja. Niin, nämä kaikki niin... Niin tönkköjä. Litkunlaskija. Inkivääriolutta on. Niin siis ei villissä lännessä ei puhuttu suomea, tietenkään. Ja niin kuin kaikki nuo jutut, mitä se sanoo, niin ne enkkudupissa kuulostaa ihan luonnolliselta, koska oikeasti tyypit puhuu silleen silloin. Mutta sitten kun sä yrität keksiä jotakin niin hauskan kuulosia niin kuin rastineita suomeksi, niin se ei vittu toimi mitenkään. Ei. Se pitäisi olla semmoinen murrejuttu tyyli, että... Niin, niin. Vähän tätä savoa siinä tai jotain. Niin, niinpä, näin se kuulosi olla. Ja täällä on meillä nyt hieno minipeli, ja vartijoita ei varmasti yhtään ihmetytä tää lentävä UFO vitun pyörätuoli, mikä tässä niin vetää täällä. Toimi! Mikä teksti? No niin, sortille sieltä. Tekstit on kyllä parhaita. No joo. Niin, paskoja näkään yhtä. No siis no onhan siinä niinku alkuperäisessäkin jotain tällaisia mokia tai jäänyt jotain vissiin keskeneräisiä juttuja, että esimerkiksi se on legenda, toi vitu pahaa karmaa kerää piste, se on joku keikan nimi niinku. Mutta on nää niinku jotenkin kyllä omanlaatuisiakin nämä, mitä tästä löytyy. Ei, nää on kyllä voittajamateriaali. Ja tämä on meidän minipelimme, me juotetaan, hupsis nyt menee yksi ylimääräinen, mutta juotetaan inkivääriolutta kaljaa näille sonneille, jotka näyttävät kaikki täysin samalta ja noin. Koffia. Kyllä. Koffituopissa. Ja niinku, nytten tää on yksi semmonen paikka, mikä niinku todella hyvin ajaa tätä asiaa, että vaikka niinku tää... Pelissä mennään ajassa taaksepäin, se on tämän pointti. Niin ei nämä lokaatiot joissakin kohdissa, nämä ei tunnu yhtään siltä, että olla siellä menneisyydessä, kun tänne tuodaan kaikkia näitä tulevaisuusjuttuja. Se ei nyt vielä tässä näy hirveän hyvin, mutta tuolla seuraavassa huoneessa siellä on niinku tommoset kunnon neonkyltit, nämä just. Niin joo, joo, tää. Täällä on niinku tällaiset hullut pyörivät jotkut moottorilla pyörivät systeemit ja neon pelikortit ja kaikki, niin ei tää tunnu yhtään villiläänsi Saluunalta. Ei. Kyllä toi niinku kenttä itsessään ihan kohtalaisesti tuo sen, mutta on sielläkin joku vitu pyörivä sheriffi tähti pakko laittaa sinne katon päälle, mutta niinku vähän kyllä pilaa tätä tunnelmaa minun mielestä. Kyllä, ei tää oo ihan... Tää on kyllä itse asiassa mun lempikenttä. Joo, suurella, suurella tota...
Sarkasmilla nimittäin. Ai joo! Mä oon joutunut pelaamaan tän niin monta kertaa tota mun pikkuveli. Mä annan mun pikkuvelille tän Thievesin taimi. Ja se aina niinku jää jumiin tähän kenttään. Tai että se, kun se ei osaa lukea, niin se aina laittaa uuden pelin ja se tallennustieto menee sen vanhan päälle. Niin sillä on aina uusi peli alkanut ja sitten aina kun mä käyn siellä, mä ehdin pelata sen tähän kenttään asti, niin mä oon joutunut kuuntelemaan ne samat lainit ja samat jutut uudestaan ja uudestaan. Niin, joo, no okei, nyt mä ymmärrän vähän paremmin. Mä en ensin aistinut tuota sarkasmia, mitä sä niin kuin meinasit tuossa, mutta tää on ihan epäironisesti mun suosikkikenttä kyllä tässä pelissä, että tää on alamäkeä tästä eteenpäin koko peli. On tää silleen niinku kenttänä ihan jees, mut... Siis niin, kenttänä tää on ihan jees, mut keikat on ihan perseestä. Siis mä en tykkää näistä suurimmasta osasta keikasta melkein yhtään. Joo, no... Mä tykkään Tennessin jutuista ite kyllä, mutta... No tääkin on aika harmiton mun mielestä tämä keikka, että mä tykkään tästäkin, mutta... Kohta nähdään sitten, että mitä tulee tuolla jatkossa. Ja niin, ja sitten täällä on... Ilmastointikanava. Tääkin on niinku, ei varmasti ollut villissä lännessä vielä keksitty ilmastointikanavia tällaisia, missä on tommonen sähköllä toimiva tuuletin. Joo, ei. Että ilmastointi oli lähinnä ikkuna auki. Niin. Että tuota, en minä ainakaan, minun tutkimukseni perustuu siihen, että olen katsonut Muumien villi länsi jakson ja yhden länkkärin elokuvan, eikä kummassakaan ollut sähköllä toimivaa ilmastointia. Tämä varmasti. No niin, ja nyt tulee... Erittäin huono kutskene. Selvä! Kuunnelkaa! Kumppanillani on ässä hihassa. Ja panemme kaiken pottiin. Tämä liike murskaa Cooperin ja koko hänen valtausjenginsä. Me opetamme hänelle, että jos leikkii käärmeen kanssa, kannattaa varautua puremaan. Sitten viemme junan lastauksen loppuun ja hilaamme ahterimme himputtiin tästä tuppulasta. Kunhan saamme saalin takaisin nykyaikaan, minä, Toothpick, olen siellä miljardööri! Hups! Jummipomo, katsopas vähän mihin suuntaan osoittelet sillä! Minulleko puhut? Hei pomo, hei! Anteeksi! Hei maineskaan! Voi vittu, taas siellä niinku hirveä tommonen vitu hyvä lipsynkki, niinku miten vaikeeta voi olla? Ei puhu, ei vaideskaan. Ja niinku heikkunduppauksessa aina kun Toothpick tolleen muuttuu tuohon toiseen muotoonsa, niin sillä ääni madaltuu silleen, mutta tässä, puhutko minulle? Se vaan kimenee aina. Puhutko minulle? No, siis mä en ymmärrä, on... miksi se vääntää tommoseen. Välillä tommosen ihme. Varsinkin, no sitten kun tulee boss fight, niin silloin sen näkee parhaiten, mutta... Oi, se oli yllättävän nopea latausruuta. Ja nyt päästään sokkotreffeille. Olenkin aina halunnut sitten hämmennysammukset. Nää on, ei kiitos, ne on ihan paskoja, nää Bentleyn kaikki nää vaihtoehtoiset ammukset tässä pelissä. Kun emme ikinä muista, että niitä on olemassa ja sitten pitää vaihtaa ne erikseen, niin... Niin tuota, se on vaan ajan hukkaa, vai ajan ja rahan hukkaa tämä, mutta nyt otetaanpa Tennessee ja mennään tuonne sokkotreffeille. Mutta joo, sitten sokkotreffit onkin tuossa ihan vieressä. Nämä on kyllä keikkojen sijainnit ei tässä pelissä on kyllä kauhean hyvät. Nämä on niinku kaikki keikat alkaa aina tässä ihan... lähistöllä, ainakin tuntuu nyt tähän mennessä, että niin kuin alkaa ihan tässä turvatalon vieressä, niin ettei tarvii lähteä minnekään pitemmälle seikkailemaan. Niin, eikä hirveemmin tuu semmosia keikkoja, missä sä pääset tutkin tätä Overworldia. Sit se mulle, ainakin ekoilla pelikerroilla, se jäi semmoiseksi, että en mä osannut liikkua tällä, koska tää on huomattavasti isompi kuin ne aikaisemmissa peleissä. Joo, ja täällä tota mun mielestä nää maamerkit kanssa on huomattavasti vähemmän muistettavia kuin aiemmissa peleissä, mutta juu, tosiaan. Toothpick nappasi itselleen kauniin neidin. Voi arka aro, pupu! Ei se ole neiti, vaan Carmelita! Mitä hän täällä tekee? Tunnetko hänet? Kyllä tunnen. Jokin on pahasti pielessä, Tennessee. Mutta kvanttifysiikka sikseen. Hänet pitää pelastaa! Kukaan ei pääse sinne sinua nopeammin.
Noudan Slain ja Murrayn, niin tulemme pakulla perässä. Mene nyt jo! Joo, no niin, se on Karmeliitta on tullut tänne villiin lentää meidän kanssamme. Ja tää on se kohta, missä tää peli alkaa menemään alamäkeä ja aika vitun nopeesti minun mielessä. Se on tämä keikka, koska tämän jälkeen Jahka saadaan pelastettua tuo Karmeliitta, niin aletaan tietää enemmän tästä pelistä ja tästä pääpahiksesta ja muusta. Hän tulee kuskelisesti selittämään ja se ei oikein nyt ole kauhean hyvää systeemiä, mutta tää keikka itsessään on ihan hyvä vielä kuitenkin. Hyvä vain, että pääsen mokomasta. Tuota kieltä voisi käyttää ruoskana. Kurjat pelkurit! Pelkäättekö tapella kuin miehet? Kun pääsen irti tästä! Älä sinä nyt siitä huoli, pikkuneiti! Itke, pikku kyynel! Joo, nautin vain kyynistä! Okei, tää on jotain, mitä mä en ymmärrä. Minkä helvetin takia Toothpick laittaa sen menemään jossain saatanan kärryssä? Tietä, joka on niinku täynnä ansoja, joka niinku päättyy umpikujaan. Eli jos se pointti olisi tappua Karmeliitta, miksei se vaan tapa sitä? Miksei toi kärry aja tohon rotkoon, mikä on tässä vasemmalla puolella? Mikä takia se antaa meille näin monta mahdollisuutta niinku pelastaa se ja... Mä en vaan ymmärrä, mikä vitun logiikka tässä on? Haluatko sä selittää, mitä tässä tapahtuu? En mä niinku tiedä, musta tuntuu, että se vaan niinku... Jotenkin se kävi järkeä, että se haluaisi nähdä, miten tässä käy, että se on vaan hullu. Mutta kun se selvästi haluaa siitä eroa, niin se ei käytä sitä helpointa tapaa, vaan se... se vaan sortuu johonkin hulluuteen ja käyttää kauheasti resursseja kaikkea vaan tämmöiseen perseilyyn. Se olisi niinku eri asia, jos sitä oltaisi vietävänä vaikka johonkin... Minulla on sinulle hyvä! Vankila tuolla toisessa päässä, niin minä vien sinut vankila, sieltä sinua ei saa pelastettua. Mutta ei, kun tää tie päättyy umpikujaan ja sen koko suunnitelma on vittu vetää rotkosta alas tolla saatanalla, niin... Niin tuota, mä en niinku ymmärrä tätä yhtään, tässä on mitään järkeä. Ei. Toothpickon vitun tyhmä. No se on ihan saatanan tyhmä. No niin ja, mä koko ajan unohan tän Red Dead. Ominaisuuden tässä pyssyssä tämä. Noi! Siitä ja... Tämä on kyllä niinku ihan kiva keikka sinänsä, koska tässä tuntuu siltä, että koko ajan on tekemässä jotain. Paitsi silloin, kun on ihan saatanan etuajassa ja noi... On jo saanut kaikki noi ansat sammutettua, mutta ja sitten nää ampuu näitä dynamiitteja noi... Mikä on Jack Rabbit suomeksi toi vitun? Toi vitun puhuu, milloin sarvet. Mikäköhän se olisi ollut? Mä en yhtään muista. Ihan sama, mutta kuitenkin nuo puput, ne heittää dynamiitteja. Tää on ainoa kohta, mikä on vähän tälleen lame tässä, mutta muuten... Itse kyllä tykkään henkkohtaista. Siellä on se... vielä TNT. Niin, mä huomasin itekin. Ai saatana, taas niinku mulla itellä vähän nyt tummalla tää... Tää näkyy huomattavasti kirkkaampana tuossa oikealla. Tuossa mulla toisella näytöllä näkyy tää Elgato, mistä Jami kattoo tätä, ja sitten mulla on vasemmalla tää... pelikuva, niin tää näkyy huomattavasti tummempana mulla. Mä niinku... Meinasin, että en huomaa sitä, mutta kyllä sitten onneksi huomasin. Jos Karmeliitta olisi kuollut. No niin. No pitäis itse asiassa kyllä näyttää se. Se olisi niin hauska, mutta en mä jaksa, koska sitten pitäis pelata tää koko keikka uudestaan. Mutta se on niinku paras, kun... Oi paska! Kuolee justiin... Siis päästään sen räjähtämään se... Satanan... kärryn justiin silloin, kun Tennessee on sanomassa, että älä sinä huole, Karmeliitta, ne ei tiedä, että se vetää sinne rotkoon just sillä hetkellä. Se on hyvä, että se vaikka mitä tapahtuu, se aina vetää sinne rotkoon silleen, että se on aina on niin, se päättyy silti siihen. Niin vitun laiskasti tehty, koska esimerkiksi just samanlainen on tuolla vankilassa, kun Tennessee kuljettaa sitä dynamiittia. Niin kävi siinä mitä tahansa, no mitä vittua, toi on instakuolema. Mutta siis niin kävi mitä tahansa, vaikka että Tennesseehin osuus ne liekit siellä jossain niiden, sen, mikä se on se systeemi, se, minkä päälle sitä pitää kulettaa. Niin sitten se varppaa jonnekin aiempaan osaan sitä kenttää, ja sitten tulee se HIT SHIT, kun siihen osuu se. Ja nyt mä kusen tätä koko ajan, tätä vittu juttu. Come on! Justiin sanoin, että en halua kuolla, kun pitää tehdä tää monta kertaa, mutta...
mutta niinku se varppaa aina niinku ihan eri taustaan, mikä ei enää liity siihen ollenkaan. Ja niin tulee joku epäsopiva kutskene siihen sitten, missä se mukamassa räjähtää, mutta jos se dynamiittitynnyri oikeasti räjähtäisi niin siinä, että se on sun käsissä kiinni, niin Tennessee, mä oon pahoillani, mutta sä et ehdi siinä huutaa HIT SHIT! Musta tuntuu, että siinä tota... Musta tuntuu, että siinä menis kyllä niinku jo liikaa aikaa, että sä olisit räjähtänyt siinä vaiheessa. Ja nyt ollaankin täällä lopussa, nyt minä en enää kuse. Nää on kans nää raidejutut. Miksi näissä raideissa on tämmöstä ihme sähköpaskaa? Mä en ymmärrä, miten toi niinku toimii. Joo, se on, vaan on vähän tota tommonen... Äläpä sinä nyt räjähdy sieltä. Noin. Mutta sentään on jotakin niinku juttuakin tehtävänä, ettei vaan vedetä raidetta alas. Kai siihen olisi voinut jotain kiviä tai jotain laittaa, eikä tommoista sähköä. Niin. Kuka sinä olet? Hauska tavata, neiti. Minä olen Tennessee King. Älä kerro. Olet Cooper. Niinhän arvasin. Kyllä, neiti. Bentley sanoi... Lakkaa neidittelemästä. Olen tarkastaja Fox. Hei, onko Bentley täällä? No, he ovat näköjään perässämme. Hei, Carmelita. Käytkö usein täällä? Se kieroileva pikku. Kovasti kiitoksia avustasi, tarkastaja Fox. Annahan kun kuskaan bandidosit linnaan, ja palaan hakemaan sinut ihan tuota pikaa. Toki, jos olet höveli, voit tulla itse antautumaan. Vaikka tahtoisinkin nähdä Slain sellissä, kukaan ei kidnappaa tarkasta Carmelita Foxia rankaisematta. Vankkureihin sitomista ei varmaan myöskään hyväksytä. Suu kiinni, en jaksa nyt letkautuksia. No, oletko valmis uuteen tehtävään, Tennessee? Kyllä, neiti! Tai siis todellakin, tarkastaja Fox! Jotenkin niin luonnottomasti selittää siihen päälle. Tämä on niin, niin turha tommonen lisäys vaan, että... Niin. Voisiko vankkureihin pitänyt lisätä näin? No niin, nämä on melkein yhtä kiusallisia kuin se, kun joutuu hissiin jonkun tuntemattoman ihmisen kanssa ja sä oot menossa korkeampaan kerrokseen nämä latausruudut. No niin, me saadaan savupommi ja automaattitulitus. Joo, tosiaan. No, minäkin tykkään, kun minun rynnäkkökiväärissäni on automaattitulitus. Tämä kuulostaa juuri oikealta termiltä tässä kontekstissa. No niin, ja vankilapako. No niin, eiköhän mennä sitten Carmelitaan tosiaan myös täällä. No niin, uusia ostettuja esineitä voi käyttää blablabla. Joo. No niin, sitten vankilapako ja täällä päästään pelaamaan Carmelitalla. Tämäkin on itse asiassa ihan niinku kiva tuota keikka mun mielestä, mutta tämä on sen jälkeen, kun tämän keikan jälkeen tulee toi Carmelitan kutskene sitten, missä hän selittää vähän asioita, niin se on se kohta, mistä lähtee kaikki menemään pieleen, kaikki. Se on tämän pelin paskuuden alku. Joo. Itse asiassa se on se, kun sä laitat tän pelin ekaa kertaa päälle, mutta... Niin, sitä mä mietin kanssa, mistä se on. No niin, mutta sitten tänne. Mistä sä sait tän veneen? Niin! Varasti vaan! Joki on vaarallinen, mutta se johtaa takaisin vankilaan. Luulen, etteivät he odota meidän tulevan tätä kautta. Oletko valmis, Davey Fox? Se on tarkastaja Fox. Mutta sano vain Carmelita. Kiitos pelastuksesta. Ei kestä. Tarkastaja, oletko jokin sheriffi? Miten sotkenut Slyhin? Se on pitkä ja mutkikas juttu. Pelastetaan nyt se raita häntä. Jotta voin kuristaa hänet! Hei, olet topakka. Muistatat minua eräästä tytöstä. No, millainen vankila oikein on? No, tulta piisaa ainakin. Upeaa. Mennään sitten. Mennään sitten Tennessee yksi jollain saatana resiina tommosella pumpulla vetää ton. Carmelita neiti, ethän unohtanut miten tuota pistoolia käytetään. Ja nyt tuota, otetaan käyttöön täältä. Tää on vähän outoa mun mielestä aina ollut, että mun pitää erikseen ottaa toi automaattitulitus päälle, mutta... Joo, no niin, nyt päästään ampumaan Carmelitalla ja... Tämäkin pyssy kyllä käyttäytyy oikein mielekkäästi. Tällä on helppo ampua ja suurin piirtein samat kontrollit tässä kuin Sly kolmosessa, niin...
Kyllä tämä onnistuu, mutta tämä on huomattavasti mukavampaa tällä. Kuole nyt saatana! Tämä on huomattavasti mukavampaa tällä automaattitulituksella. Tämä ei ole kivaa enää siinä vaiheessa, kun... Jos sä et ymmärrä ostaa ja laittaa päälle tuota automaattitulitusta, niin ei tämä sitten ole yhtä hyvä, mutta... On se kyllä sitten, kun tuon ymmärtää ostaa siitä. Onneksi vaan 100 sen maksaa, niin... Voi pitää vaan nappia pohjassa ja tykittää menemään. Ja ihan saatanasti damakea. Mitenkä helvetissä mun pitäis tässä onnistua? Ei! Ei! Okei. Okay. Mitenkä vitussa mun pitää osua noihin dynamitteihin, kun... Ei tää saatana... Ei mä pysty tähtäämään tätä korkeammalle. Ja ne lentää tuonne... Ne lentää tuonne niin ylös, että mä en ehdi ampua niitä. Mä en pysty tätä korkeammalle tähtäämään ja sitten toi pitää odottaa, että toi dynamiitti laskeutuu siihen. Eikö tässä ole Karmelitalle kanssa automaattitähtäys? Ei kun niitä sun tää, juu! Niin, kato niin olikin. Hyvä kun sanoit, mä unohdin kokonaan. Piti pitää R1, ei kun L1 näppäitä pohjassa. Näin! Tämä, no niin, nyt tää muuttui. Mä mietin, että miten mä oon näin epäonnistunut tässä. Ei tää ennen ollut näin vaikea, mä unohdin kokonaan. Joo. Niin, miettikää nyt, jos Jami ei olisi ollut täällä, niin me oltais vielä puoli tuntia tässä tehtävässä. Jakso olisi ollut siinä. Jakso olisi ollut siinä, tämä keikka. Jos jäähän tähän keikkaan, tähän kohteen. No niin, jatketaan ensi jakson puolelle. Tennesi, sinun täytynee mennä edeltä. Minä etsin toisen reitin. Siellä jotkut yritti sanoa, että tällä tähdetään tällä napilla, niin eihän se nyt pidä paikkaansa, niin kokeillapa nyt vielä päästä tätä. No niin, ja sitten päästään vähän platformingia laittamaan. Tässä on hieno nuoli laitettu siihen, että menee tästä. Kaikki vartijat mennyt täysin samaan reittiin. Niitä, näin tänne pääsee. Näin nämä sonnitkin on tänne päässyt, ei mitään muuta reittiä. On kyllä aika kestävä kaveri, saatana, kun kestää montako luotia mun pitää ampua tohon tyyppiin, että se kuolee. No hoitapas nyt noin. Aika monta revolverin luotia. Ja oi saatana, mitä tapahtuu? Nyt tää pitu peli kettuinen mulle taas. Mulla jotenkin loppu tuo kesken tuossa yhtäkkiä tuo. Cooperin keskittymiseni on lopussa, saatana. Cooperin keskittyminen. Tulee nyt esiin sieltä, ei sitten. Ja tää on jännä, kun tää tappaa kuitenkin yhdestä tää Red Dead Redemption ampumissysteemi. Ai, wamma. Noin. Ja kyllä, vastavirtaamme vedetään tällä vitun paatilla. Kiinnitin just äsken huomiota asiaan. Joo, vastavirtaan, no niin. Aika... No se aika hullu ei. Ui, mitä on... vittua? Kuka tuolta nyt ampui? Karmeliitto ampui. Karmeliitto, perkele se! Olen aina halunnut kostaa Slime Returnsille tänne esi-isille. Tuolla vitun sillalla oli joku yksi sonni ja se ampuu mua ja vittu vesi on insta kuolemaan niinku perkele. Etkäs päässy niin. Veneeseen, se vaan jäi juvittaa. Ja nythän tää tuntuukin paljon järkevämmältä. Mä voin vaan pitää tätä yhtä molempia nappia L1 ja R1 pohjassa, niin heti onnistuu paremmin tämä. Sä katsotaan nyt heti, kun mä sanoin tonne, nyt räjähtää tää vene. Näin helppoa tää on. Joo. Tääkin on niinku ihan ok, mut kun... Tääkin on silleen puuduttava, kun mä joudun niin monta kertaa vetää tän täysin saman tehtävän, niin... Uskon kyllä. Mut sehän käy kyllä niinku minkä vaan pelin kanssa tommonen, että joutuu vetämään jonkun osuuden monta kertaa, niin... Tuo se vastaan tarkkaa ampumista! Mitä helikuttia se on mitä? Tässä pitäis tulla taas. Mitä helikuttia? Tuo kukki näyttää aika tärkeältä. Ai jaa, sä vedit just äskenkin sen samanlaisiin kytkimen, niin... Vähän tommoista turhaa niinku... Eiköhän pelaaja itekin ymmärtäisi, että tästä pitää mennä eteenpäin, kun tää on niin linear tää paikka, että ei oikein oo mitään muuta paikkaa, mihin mennä. Hupsis. Noin. Enpä usko. Tuota ihan...
ihan kätevän näköisiä systeemejä täällä kuitenkin, että nämä on vähän tylsiä nämä kohdat, missä on pelkästään näitä laatikoita ja lautuja, nämä näyttää vähän yksitoikkoisilta, mutta muuten niinku ihan kivan näköistä. Se oli siisti se just se, onko se mistä hommataan tää jotain ase. Joo. Niin, se on siisti, kun se on siellä kaivoksissa. Joo, se on kyllä. Mä itekin tykkään siitä. Siinä on vaan se keikan alku on ihan saatana pitkä, ennen kuin päästään sillä Tennessillä pelaamaan, mutta tuota muuten se on kyllä oikein mukava. Mukava keikkuli. Tosta otetaan toi Sonne vielä sieltä talasmaa mukaan ja toikin vielä tuosta. Tässä on niinku, wow. Jos jostakin en kauheasti tykkää, niin se, että tässä on niin paljon näitä tällaisia instakill-obstikleja tiellä, että niinku noi vihreät laserit, se on instakill, veteen tippuminen tässä se on instakill, liekkiin osuminen on instakill. Tässä on niinku juttuja, että mitkä ei anna mitään mahdollisuutta, jos sä feilat pikkusen ja joudut koko jutun vetää alusta. Niin. Et siinä on semmoista niinku kokeilemisen varaa tai semmoista niinku. Että vielä kuollut, voit vielä selvitä niinku. Näinpä. Hei, alukuvaa heitetään tai johonkin jatkopisteelle. No niin, ja sitten vielä tämä taitaa olla viimeinen kohta tässä. Tuolla on meidän maalimme. No, ei muuta kuin dynamiittitynnyri. Voi, räjähtäisikö tommonen ruutitynnyri, jos olisi vedessä laitettais kellumaan? En mä tiedä. Tai miksi se räjähtäisi, jotenkin, jos siihen menis puuvene vastavirtaan? Niin, että no niin, en mä tiedä, onko siellä TNT:itä sisällä, mutta mäkin jotenkin musta niinku, mulla vähän ei tiedä, mä en oikeesti niinku tiedä tätä, mutta niinku jotenkin logiikka sanois, että märkä TNT tai dynamiitti ei räjähä, tai ainakaan niin hyvin. Tai se pitäisi olla, niin, ja kun se on vedessä, niin ei se räjähtäisi välttämättä niin isolla painoa. Niin, no mutta toisaalta mä saatan olla ihan saatana tyhmä, koska mä en oikeesti tiedä mitään vittu räjähteistä, en vaan mikään räjähde-ekspertti. No mitä vittua? Eikö tämä nyt aukee noin? Tennessee, takamme tulee lisää vartioita. Jatka vain, minä jään suojaamaan. Vittu, tää frame rate tökkii kyllä niin helvetisti. En tiedä, mitenkä se nyt sulla näkyy siellä päässä, että pätkiikö tää muuten hirveesti. Mutta siis mulla tää frame rate, tää pätkii aivan saatanasti täällä. Tää on niinku tippuu, niin nyt. Joo, ei tää miltään näytä. Joo, siis tää niinku tippuu tonne 60 sinne jonnekin 20 ja alle 10 näyttää ainakin joissain kohdissa kanssa. Niinku aivan järkyttävää. Ja videolta saattaa sitten näkyä paremmin, kun tää näytön jako saattaa nyt vähän se haitata sitä, että miltä se näyttää sulle, niin. Ja sitten vielä, taasko se tubuspik siellä kuuluttelee jotain? Aina se kuuluttelee jotain, onkohan tähän muistettu laittaa edes niitä kuulutusefektejä päälle siihen. Kaikille vartijoille. Kuten muistatte, niin huomenna on minun syntymäpäivä. Ja sitten, minä olen tässä ihan teidän vieressä, että unohtivat laittaa minulle tämän kaiutin efektin päälle, noin. Carmelita, oletko kunnossa? Olen. Ei kiitos sinun. Minun pitäisi jättää sinut häkkiin tekemäsi jälkeen. Tiedän. Kuule, voin selittää kaiken. Ilman tätä komeaa ja hurmaavaa herrasmiestä, en olisi elossa. Voi hitsi. Komea ja hurmaava? Hänkö? Hei Carmelita, minä... Hiljaa, Sly! Haluan vain tietää, miten pääsen takaisin Pariisiin. Oikeastaan, Carmelita, minua kiinnostaisi tietää, miten ylipäänsä päädyit tänne. Jätkät, entäs Paku? Se pitää etsiä myöhemmin, Murray. Mitä olitkaan sanomassa, Carmelita? Se on pitkä juttu, Bentley. Lähdetään niin kerron. Pekka Valmis! Kun
näin sen röyhkeän pikku, sen huijaavan kurjan! Olisi pitänyt kuristaa hänet kapisella hännällään. Olisi pitänyt mäjäyttää sen virne hänen naamaltaan. Minun pitäisi varmaan puhua loppuun. Kun Cooperin jengi oli painut museosta, päätin seurata kuonoani ja katsella paikkoja. Olin tutkinut varastetun antiikin mustan pörssin kauppaa, mutta en arvannut, että se raitahäntäinen kekku liittyi juttuun. Kun käännyin nurkasta, näin järkytyksekseni valtavan läjän varastettua tavaraa keskellä museota. Ja mikä vielä järkyttävämpää, itse Cyrille Paradox toi niitä. Uskomatonta! Oliko miljardööri, taiteen keräilijä ja museon sponsori tämän takana? Olin niin yllättynyt, että ennen kuin ehdin toimia, hänen kätyrinsä nappasivat minut. Sitten se inha hukkapätkä heitti minut johonkin katalaan koneeseen. Ja ennen kuin huomasinkaan, leikin jo lehmipoikien rikollisia. Villi länsi! Aikamatka! Se oli ihan hullua! Joo, olihan Le Paradox piipahtanut posessa nuorempana, mutta hän oli ollut puhtoinen siitä lähtien, eikä Interpol ollut epäillyt häntä hetkeäkään. Hänen omaisuutensa alkuperästä kulki huhuja, mutta mitään ei ollut todistettu. Nyt olin selvittänyt sen mysteerin, ja tietenkin Cooper pikku ystävinen olivat sotkeutuneet tähän. Miksi se ei yllätä? Se kirppusäkki yritti syöttää jotain satoa, että hänen oli pakko ryöstää museo pelastaakseen tulevaisuuden, mutta minä en sitä valepukkia kuuntele. Minun piti palata Pariisiin. Mutta se konna Toothpick varasti Murrayn pakun sekä Bentin aikakoneen sen mukana. Aika rampa! Selvitin vihdoin jutun, mutta olin jumissa tässä tomupesässä Cooperin jengin kanssa. En tiedä, kumpi suututti enemmän. Etten voinut pidättää Skunkin retaletta vai se, että olin ansassa sen luihun raitahännän kanssa. Ainoa siedettävä puoli tässä sotkussa on se, että ainakin Cooperin esi-isä on herrasmies. Joo, semmonen. Ja tämä juttu, mikä mulla siis oli nyt tässä, että miksi mä en tykkää tästä expositionista, tuossa esiteltiin meidän pääpahiksemme. Se on Cyrille Paradox, ja hän ei saanut mitään kunnon esittelyä tai tällaista. Eikä hänen backstoriaan kerrota kuin vasta ihan vitun myöhemmin. Nyt tuo on se syy, miksi me olemme täällä vittu aika matkassa. Ja se mainitaan tuossa niinku tolle ihan ohi mennen, että siinähän oli Cyrille Paradox. No niin, joo, hieno homma. Ja se on jotenkin hämmentävää, että sitä pidetään siinä ekassa kentässä tosi mysteerisenä, mutta heti tokassa kentässä se paljastetaan. Niin, ihan tolle niinku ohi mennen, että hei joo, ei mitään sellaista kunnon eeppistä hyvin näytettyä niinku reviilia, vaan se vaan on tolle ohi mennen tossa. Ja niinku, mun mielestä sen olisi ihan hyvin voinut laittaa tähän sen tyypin backstoryn ja kerrotaan sitten se twisti siitä backstorysta vasta siellä vikassa kentässä. Mutta ei, kun se jätetään kaikki sinne vikaan kenttään. Niin. Niin, että on kyllä vähän huonosti säädettyä hommaa. Joku tommonen, että se olisi tutkinut jotakin tapausta tai jotain. Joku tommonen niinku semmonen, että se ei olisi ollut näin suora silleen, tää muuten on tää pahis, kattokaa. Facebook niin, tai sitten olisi voinut tehdä jonkun klassisemman, että se hahmo esiteltäisi jo ihan alussa ja sitten vasta myöhemmin kerrotaan, että se on pahis. Okei, se olisi varmaan ihan vittu helppo arvata, että se on se pahis silleen, mutta olisi sekin parempi kuin silleen, että ensin se on joku mysteerinen tyyppi ja sitten, ai niin joo, tässä on muuten tämmönen tyyppi. Ei tiedä, että ei kerrota, että mikä se backstory on muuta kuin, että se ryösti konekiväärillä pankin ja oli sitten joku taidekeräilijä. Oli hän aikaisemmin, oli nuorena ollut posessa. Ai joo. No niin, ja sitten täällä on Murkula täällä jälleen paikalla, ja suuri avainryöstö, tämä on aika kaamea, tää on niinku, hei, muistatteko kaikki fellow Sly fans, do you remember the Metsurikisat? We remember the Metsurikisat, do you want another Metsurikisat? Kyllä. Joo, kaikki rakastaa mestarikisat. Me slaimestarikisat! Slaimestarikisat, nämä ne tosiaan on. Siitä mitä on tekeillä. Toothpick aikoo siirtää varastetun kullan kaivoksesta erikoisjunallaan. Valitettavasti junassa on tällä hetkellä pakumme myötä myös turbo. Turha kai mainitakaan, että ilman pakua jäämme jumiin aikaan. No, on kuitenkin turha mennä kaivokseen junan perään. Toothpick on tiukentanut turvatoimia pakomme jälkeen, ja paikka on täynnä vartioita. Meidän on iskettävä junaan, kun se on liikkeessä. Ensin se on kuitenkin saatava kiinni, ja sen teemme muuttamalla sen reittiä. Tutkimalla ratajärjestelmää olen päätellyt, että meidän on käännettävä 3 eri vaihdetta, ja Toothpick on antanut avaimet 3 kovimmalle kätyrilleen.
Villimies Wiesnerille, Ranskis Lestagelle ja Punasilmä Rubelsille. Lisäksi he pitävät avaimia koko ajan mukanaan. Hyvä uutinen on se, että Toothpickin kunniaksi järjestetyissä juhlissa on monia kilpailuja ja he kaikki osallistuvat. Murray, otin vapauden ilmoittaa sinut paljain käsin oteltavaan nyrkkeilykilpaan. Villimies on puolustava mestari ja avain on taatusti mukana. Sly, toivottavasti olet nopea, sillä sinä kilpailet lännen kieroimmassa kilvassa. Toothpick 500. Ranskis on puolustava mestari, joten sinun on voitettava hänen aikansa. Carmelita, sinä haastat punasilmän ampumakilpailussa. Puolustavana mestarina hänellä on pokaali lähistöllä. Kolmas avain on sen sisällä. Pannaan hösseliksi, meillä ei ole liikaa aikaa. Joo. Ja tämä on siitä mielenkiintoinen tehtävä. Tämä on jäänyt mun mieleen tästä, että muistatko tässä aina nämä helvetin pitkät latausruudut? No, ei ole tässä. Nyt ollaan suoraan täällä sit eri maisemissa. Niin kuin, miksi tässä sitten ei ole tommosia hulluja latausruutuja? En valita, mutta niin kuin, tää on tosi outoa. Mestarin, joudutte ottelemaan muita vastaan ensin. Heillä näyttääkin olevan helmö, tai siis haastaja, joten aloitetaanpa. Pinkin nurkan haastaja tulee jostain ja painaa aivan liikaa! Nimeltään Murray! Toivottavasti hän korjaa paremmin kuin edellinen! Lävätköön hän rauhassa! Jo tässä nurkassa hän ei esittelyjä kaipaa! Painaa vähän enemmän koko ajan! Ulvovaa laumaa! Lauma, kojoteet. No, se sitten. Hän ei esitä. Niin, kai se on niinku semmoinen hive mind, että sit esitellään. Tää on niinku, joo, joku yksi ainoa yksittäinen kojotti ohjaa tätä koko laumaa täällä. Niin. Hän ei esittelyä kaipaa. Tää on niinku, tästä niinku huomaa, että niinku Mörillä vartioiden hakkaaminen, se niinku kakkosessa ja kolmosessa, se tuntuu ihan saatanan hyvältä ja tyydyttävältä. Mä oon justiin vähän aikaa sitten pelasin taas Sly 2, ja siinä on tää Mörin tehtävä, missä se hakkaa siellä vankilassa 50 tyyppiä. Niin siinä joka ikinen Mörin lyönti, niin ruutu tärähtää silleen hienosti ja saatanan tyydyttävästi, ja ohjaimeen tulee semmonen rumble. Se oikeesti tuntuu sille tosi voimakkaalta, se lyönti ja kaikki niinku näyttää ja kaikki on niin, niin vitun tyydyttävän tuntusta siinä, mutta tässä se vaan on tommonen vitun mätkäsy, eikä se tunnu ohjaamissa lähes ollenkaan, ja tää vaan tuntuu tämmöseltä kauhomiselta. Niin. Oihan varsaa! Meillä näyttää siellä olevan kilpailija, ja hän on ansainnut oikeuden haastaa mestarin! Miten niitä puheita? Tässä nurkassa, ihan törkeä painalla, sarvekas taistelija, pieksevä pihvi, härkäpäistä härkäpäisin, puolustava mestari, Villimies! Saatanan ruma, ihan saatanan ruma! Villimies! Hakataan turpaa niinku. Niin Ville. Tää on ihan saatana aivotonta. Siis niinku, siinä oli niin loistavat mekaniikat tossa alkuperäisessä trilogiassa, että niinku kaikki mitä sä teet tuntuu niinku tyydyttävältä ja oikealta. Ja sitten tässä tää vaan tuntuu tämmöseltä aivottomalta hakkaamiselta. Au! Olla jovottaa! Tyrmäys! Onnistuit, Murray! Nappaa avain! Varo nyt, Sly! Kisa on vaarallinen! Sen nimi on 500, koska siinä on kuollut niin monta kilpailijaa! Kisassa on välietappeja, jotka pitää saavuttaa ajoissa tai muuten diskataan. Siitä puhuen, pääset tarpeeksi lujaa vain, jos käytät palloa. Sinun on pysyttävä sen päällä koko kisan ajan. Ei se mitään, koska minulla on... Älä sano sitä! Pallo hallussa. Pallo hallussa. Hetkonen, Slain jalassa on toi, mä just äsken huomasin, Slain jalassa on vielä toi kettinki, mutta samaan aikaan se on niinku tuossa pallossa erikseen, niin tässä on kaksi eri kettinkiä. Niin. Että niinku, no, that's weird.
Mut sit sillä on vielä erillinen kettinki silloin, kun se lyö sille. Jalkani ovat ihan pastana. Ja sieltä se tuli, sieltä se tuli! Jalkani ovat ihan pastana. Tää on niinku, tämä oli nyt, että oli sille hehehe, pidetään vähän hauskaa, kun englanniksi. My legs feel like spaghetti! Niin jalkani ovat ihan pastana. Niin pieni arvostus tulee tuosta, mutta silti ihan vitun paska vitsi. Aika on kortilla, Sly! Bentley vaan huutaa tuolla koko ajan. Niin huuta! Älä koko ajan pitää jomman kumman pelättää, joko Sly tai Bentley. Ja aina on koko ajan äänessä, ei niinku 3 sekuntia oo hiljaisuutta. Tämä on perseestä. Sly, olet hidas! Olet ihan vitun hidas, pidä nopeammin! No niin. Sait avaimen, Sly! Nyt pois! No, kuka se täällä on? Pikku neiti, tiedän ette tullut kilpailemaan. Koska näillä seuduilla kukaan mieskään ei pärjää minulle. Eikö tää sama ääni kuin Toothpickillä? Olet mestari suunsoittaja. Toitaa olla joo. Toi kuulostaa ihan Toothpickiltä toi tyyppi. Ei saisi muuta sääntää yhtään, se vaan puhuu vähän tolleen rauhallisemmin. Se vaan vetää vetoketjua. Tadaa! Toothpick, se olen minä! Osallistu oman kilpailuun. Ah, tyypin hengitys haisee kuin käyneet hikisukat. Carmelita, emme voi muutakaan. Hyvä on. Kiinni veti. Valmistaudu luopumaan pokaalistasi. Valmistaudu sinä vain kovan luokan huulipainiin. No niin, ja sitten täältä tämmönen. Toimi! Ammutaan kaikki sonnit ja jätetään rahamiehet eloon. Paitsi että jostain joku, no niin, okei, mä mietin, että jostain olisi joku Wild West Outlaw-systeemi, niin sitten olisi järkeä, että tappakaa rahamiehet ja pöllikää niiden rahat, mutta tuota, tämähän onkin tällainen Toothpick on kunnon seriffi. Ihan tuota kunnon tyyppi, että noin ja tuosta, ja tämä ei pitäisi olla hirvittävän vaikea. Tämä on, se on paljon vittumaisempi sitten siellä myöhemmin tulee toi, missä ammutaan jousipyssynä. Se on perseestä, koska on. Siinä pitää ladata erikseen se jousipyssy, siis vetää taakse ja ampua sitten. Mutta tää oli easy. Ei voi olla! Se on jokin taikatemppu! Täältä katoaa vain pokaalisi punasilmä. Mahtavaa, Carmelita! Ota se avain! Minkä takia menin liimaamaan se avaimet tuohon pohjaan? Minäpä olin ihan tyhmä. Se on punasilmä sen takia, kun se polttaa pilveä. That's the joke. Usimsen päällä. Hyvä Möri, teit kaiken työn. Hyvä Möri teki kaiken, kyllä. No, sitten operaatio kullan onkia. Okei, ja tämä on sitten operaatio, koska se oli viime jaksossa se oli vaan totta korkeussairaus sen keikan, niin mitä se on operaatio kullan onkia. Okei, sitten operaatio kullan onkia, ja nyt kuten huomaatte, niin meiltähän puuttuu pullot, mutta koska mä en halua tuhlata Jamin aikaa siihen, että mä käyn kerran sanoin pullot, niin me mennään tuohon operaatioon, ja mä sitten sen jälkeen tulen tänne keräämään ne pullot, ja mä laitan siitä klipin tähän. We'll be right back.
Ja nyt on pullot sitten kerätty, jotenka voidaan ihan huoletta mennä tai nyt tähän operaatioon, missä se on. Tuolla! No niin, älkää kattoko tänne oikealle ylhäällä. Kyllä meillä on kaikki pullot, se vaan valehtelee tää peli. Wow, mitä sä sait sieltä kaapista? Sieltä tuli semmonen tosi arvokas juttu, semmonen... No se on niinku ihan hirveen hyvä sieltä, eikö se ollut? Mugshotin kolikko, kova naaman kolikko tuli sieltä tässä kentässä. Joo, niinhän se olikin. Joo. Siinä saa tuplamassit, muistaakseni kaikesta, mutta nyt tulee operationi. No niin, kuunnelkaa tarkkaan. Kello tikittää vauhdilla, joten meillä ei ole aikaa pelleillä. Toothpickin kultajuna on jo liikkeessä, ja kun siihen on asennettu pakumme, se on melkein pysäyttämätön. Onneksi Genesee onnistui muuttamaan junan reittiä, joten saamme tilaisuuden saada sen kiinni. Ensin Murray, sinä nappaat pakun. Se sijaitsee junan takaosassa ikään kuin apumoottorina. Tarvitset huomattavia taistelutaitojasi päästäksesi sinne. Juju on siinä, että se on kiinnitetty magneettilukoilla, joiden rikkomiseen vaaditaan valtavia voimiasi. Kun paku on irti, voit ottaa junan kiinni ja noukkia meidät muut, kun olemme valmiit. Carmelita, me hoitelemme seuraavat vaunut. Käytät verrattomia asetaitojasi suojaamaan minua, kun me etenemme. Se ei ole helppoa. Vartijoita on kaikkialla ja he ampuvat meitä. Kohteemme on tietokonepääte junan keskiosassa, missä minä hakkeroin hieman. Kuten tiedämmekin, Toothpick ei siedä korkeita äänitaajuuksia, etenkään vihellystä, joten muutan kytkentöjä ja kaappaan junan höyrypillit hallintaani. Minusta tuntuu, että siitä on apua, kun kohtaamme hänet. Sly ja Genesee, seuraavaksi te! Jotta saamme Toothpickin pysäytettyä, kaikki pakoreitit on suljettava, joten Sly menee junan katolle. Genesee, sinä kuljet vaunuja pitkin, missä voimme varmaan pelastaa kultasi samalla, mutta ampujan kykysi joutuvat koetukselle. Teidän pitäisi saapua veturille samaan aikaan, missä päihitätte Toothpickin. Loput meistä noutavat teidät pakulla. Vielä yksi juttu! Me olemme ryhmä ja vain ryhmätyöllä voimme onnistua! Kaikkien on hoidettava oma osansa täydellisesti, jos aiomme saada pakun, viedä kullan ja pysäyttää Toothpickin. Menoksi sitten! Ah niin joo, latausrauta. Eihän se voinut tuo kutskinen aikana ladata tätä. Kuole, saatana! Out of context. Murray olisi pikkusen liian hidas, niin saatana tippuis tonne. Cooper Coppola kuolee juna onnettu muuten. No niin, ja... Karmelita, vitun Bentley! Ja TNT-hän ei vahingoita meidän vaunua millään lailla onneksi, niin... otetaan tästä ja heitetään, mutta tosiaan... Nyt tuossa, en vissiin sitä laittanut ainakaan kaikkea, mutta hän nyt videolle vielä, mutta puhuttiin tuossa Kutskenen aikana, puhuttiin, että tää Toothpick hahmona ja hänen, niin tässä sanottiin, että Toothpick ei siedä korkeita ääniä. Missä vaiheessa tämä on tehty ilmi pelaajalle? Nimittäin se vaan tulee, niin kuin Bentley vaan yhtäkkiä selittää tässä, että kuten tiedämme, niin Toothpick ei voi sietää korkeita ääniä, vai mitä se sanookaan. Niin kuin siis saatana, missä vaiheessa tämä on ilmoitettu? Minä en ainakaan niin kuin missään vaiheessa sitä ei tehty mitään niin kuin juttua. No, sanottiinko sitä missään vaiheessa? Ei mun mielestä. Se mä tiedän, että se niin kuin, vihjetään siihen, että se suuttuu. No, joo, silloin joo, mutta kun... Sillä tulee vitu iso kyrpä, mutta ei se muuten... mutta ei se... Hupsis, joo, niin! Mutta ei sitä olla niin kuin mun mielestä. Mun mielestä sitä ei sanottu missään kohdassa, että Toothpick ei tykkää just korkeista äänistä. Se on vaan niin kuin Bentley sanoi, en tiedä, mutta ei me saatana tiedetä. Ei sitä ole tehty pelaajalle selväksi. Se saattaa ehkä olla. Että jos nois kuuntelis noi kaikki sen kuulutukset siellä vitun vankilassa, niin se saattais puhua jotain siitä. Mutta jos ei niihin kiinnitä huomiota, niin kyllä tommonen tärkeä hahmoon liittyvä info pitäisi kertoa ihan Kutskenessa. Tehdä ilmi pelaajalle. Niin.
ihan pöliää tämmöinen. Ei vissiin se ollut siinäkään, kun siitä kerrottiin siitä tuuppikista. Että... ei ollut siinäkään. Tää on ihan niinku ass-pool tää koko homma. Mutta niinku se me tiedetään, että kun se suuttuu, niin sitten se... se siitä tota... no, räjähdän nyt. Se ei räjähtänyt. Mutta se tiedetään, että kun se suuttuu, niin sillä tulee joku mystinen transformaatio, mitä ei olla vielä voitu näyttää ruudulla, mutta niinku... Toothpick on vitun huono. Vitun huono. Etenkin suomidubis. Oi, se oli yllättävän nopea lataus. Ja nyt päästään aloittaa! Aloittaa! Aloittaa, joo. Nyt on kova meininki, aloita! Mutta tuota, joo, kyllä tää heti niinku, tämä on toinen alter ego, mikä tässä pelissä nyt tulee, niin kyllä tää heti on niinku paljon nopeammin päästään tähän actioniin kuin siinä ensimmäisessä. Ensimmäinen menee ihan saatanan hitaasti ja siinä ei tuu niinku mitään vihollisiakaan ennen kuin tyyli puolessa välissä ja pitää Bentley erikseen ilmoittaa, että joo, kerää näitä juttuja 500, niin sitten sinulla tulee vitusti leveliä ja sitten... sinä saat kaikki no pitää selittää, mutta kyllä tää niinku lähti heti actioniin tästä jälkeenpäin niinku muistelinkin. Ei tätä toi yhtään nopeammin liikkua tää ruutu tässä, mutta tekemistä on niinku huomattavasti enemmän jo. Niin. Että tuota. Kyllä näyttää, minä katsoin nyt tuota, katsoin lennun tuolta joku streami koosta, missä se pelasi Slain 4 ja se haukku koko alterikoon sen takia, kun ekassa alterikossa mentiin pikkusen hitaammin, kun siinä oli se tutoriaali, niin ei ole näin, mutta kyllä nyt on tää paljon mielekkäämpi oikeesti. Ei tää mikään hirveen niin kuin mestariteos ole, mutta on tää silti ihan kiva mun mielestä. Niin, täällä jatkuu loppupäässä. Niin, se ensimmäinen on, joo, se on hidas kyllä, mutta... mun mielestä taas se vitu shellshock paska se OG-hakkerointi, ei se koskaan hyvä ollut. Mut se on kyllä jotenkin, se tuntuu, se on niin semmonen niinku, kun se ei siinä edes oo mitään haastetta, sä vaan meet sen läpi. Niin. Ja niitä ei onneksi oo paljon, mutta silti. Se olisi niinku tota, semmonen, missä toimisi tosi hyvin jotkut puzzleet, mutta ainoat puzzleet, mitä siinäkin on, on siis, että joo, tuhoa tämä kilpi tällä formilla ja ota kilpiformi ja hae tuo avain ja laita se tähän, ja se ei ole mikään puzzle. Ei, se on vaan silleen puuduttava. Niin kuin... se on pikkusen hidasta, joo. Se on semmoinen puuduttava... mikä? Se on vaan hidas, tempoinen ja tollanen... tehtävä. Niin. No, ei siinä ole niinku mitään. Että niinku yksittäinen semmonen hakkerointi on vitusti pitempi kuin mikä on kakkosessa tai kolmosessa. Mm. Mutta siinä niitä tuli useampi sitten putkeen, että... ei oo missään pelissä niinku hirveen hyvin hoidettu nää mun mielestä noi hakkerointitehtävät, että ihan hyviä ne on jokaisessa, ei, mutta ehkä kaikkein huonoin tässä kuitenkin. Tai Slain kakkosessakin on kyllä aika huonoja, kun sun pitää se sama vitun leveli vetää 4 kertaa, mutta niin, että sinne tulee vaan enemmän niitä saatanan, enemmän niitä punaisia palleroita, mitä pitää ampua ja vihollisia. Joo, ne on kyllä, siis niinku... parhaimmat on kolmosessa ykkösessä, koska niitä ei ole melkein yhtä. No joo. No ehkä kolmosessa on kaikkein parhaimmat noin hakkeroinnit, sinne on laitettu enemmän niitä kaikki juttuja. No siinä on kyllä jo, siinä on vähän erilaista putseleja. Ja siinä on nopeita ja snappyjä, siinä ammutaan paljon nopeammin ne palomuuritrekki ja siinä niin kuin on semmoista tekemistä kivemmin. Niin... joo kyllä, kolmosessa on parhaat hakkerointitehtävät ja ykkösessä on vaan se yksi ainoa, niin mä tiedän lasketaanko sitä, mutta... niin. Slain villit auttavat! Korvani! Minua taitaa huimata! Noin! Ole hyvä, Bentley. Oli ilo auttaa. Ole hyvä, Bentley. Sitten se taas työntää se alas. Työntäis vaan uudestaan sinne. Ja mörin pitu perse klippaa tosta tuolista läpi, kun se ajaa tota autoa. No niin, ja sitten onkin Tennesseen vuoro, ja tää, mä muistan tässä keikassa, tota, Tennessee toistaa itseään hyvin paljon. Se niinku sanoo monta kertaa samoja juttuja, sitä on tässä pelissä jonkin verran, mutta jotenkin niinku tässä erityisesti muistan sen, että se taisi olla jossain videossa,
missä tästä puhuttiin, en nyt muista tarkalleen, että mikä. Joku sellainen nelosta käsittelevä video, että missä se oli justin tää, että time for all toothpick to give me the call that I should have took, ja sitten se sanoo sen monta kertaa, mutta koeta, no minkä takia tässä on, mitä vittua? Niinku, tää vittu, jos sä pidät tätä pohjassa, tää kontrollaa oikein, heti kun sä päästät irti, se reversaa ton kontrollin, ja sitten se niinku pitää sua siinä tilassa jonkin aikaa vielä, sen sijaan, että se niinku päästäis sut, siis toi on jotenkin ihan vitun tyhmästi toi, että jos sä päästät irti siitä liian aikaisin sitten napista. Niin, se menee semmoista vitun outoon moodiin. Niin, jotenkin toi jostain syystä ne reversaa noin kameran kontrollit. Onnistuu, kamu! Minä vakana! Napakyppi! Loistavaa, Tennessee! Pidämme tämän turvassa! Miten siinä kävi? Se, antaako nää tän kullan vaan tolle? Joo, siis tän, tässä lopussa niin kaikki kulta annetaan Tennesseelle. Ne ehtivät kuitenkin dropata sen sieltä vaunusta sitten. Tennessee on silleen, mutta missä kultaa? Ja sitten, niin minä jo ihmettelinkin, missä tuo kulta oli. Joku spoileri, mutta niin siinä käy. Niin joo, miksi muuta se toothpick, se seiso siinä pillien vieressä, jos se tietää, että se inhoa korkeita ääniä ja junan pilli muutenkin soi. Niin. Niin kuin saatanan tyhmä jätkä, niin kuin vittu taas mä vahingossa. Mä yritän pitää tota nappia pohjassa. Se ei aktivoidu, jotenka mä päästän siitä irti. Se aktivoituu vasta hetken päästä, jotenka mä niin kuin, olen jo ehtinyt päästä irti siinä vaiheessa, kun se aktivoituu. Ja sitten, no voi paska, vittu instakin laserit. Niin sitten se, mä häkeilyn siitä, kun se onkin väärin sitten mennyt ne kontrollit ja kaikki menee niinku ihan päin helvettiä. Tässä on niinku pieniä tällaisia omituisuuksia. Nytkin mä tuossa kameraa veksasin niinku minne sattuu ihan vaan siksi, koska se reversaa ne kontrollit tässä lopussa. Niinku vitu outoa. Tää on niinku vaikea näyttää kameralla tai niinku videolla, että mitä mä tarkoitan, mutta niinku toivottavasti jotkut ymmärtää mitä mä meinaan, että niinku tossa lopussa, nyt mä pidän vaikka tän lopussa, niinku mä pidän tattia vasemmalle. Niin, se vetää silloin vasemmalle ja sitten se sen jälkeen vasta alkaa vetää tonne toiselle suuntaan, kun mulla on reversatut nää kontrollit, invertit nää kontrollit tässä kamerassa. Jotenkin joku tommonen outo juttu käy siinä, että inverted kameraa ei ole laitettu oikein tohon crackshot-modeen. Otetaan tuolta nyt vielä maski, kun se siellä niin houkuttelevasti pomppi tuossa aiemmin. Niin. Mitä se toothpick taas ilmoittelee? Siellä se ilmoittelee koko ajan. Ja aina kun se ei tykkää korkeasta äänistä, mutta silti se koko ajan tuolla kova äänisellä huutaa, missä tulee tuo kauhean korkea piip ääni aina. Ja ne täysin sama skene. Siis ihan niinku täysin ääninäyttelyä myöten, niinku samat ääniklipitkin tässä. Pidä vakana! Hyvä, Murray! Tulee isin luo! Noniin, Teresi. Me nappaamme loput, kun pysäytämme junan. Siellä se klippas. Kyllä mä nyt näin. Joo. Ai voi. Sitten. Ja nyt taidammekin olla sitten. Mikset sinä rääpäle tule tänne näin ja ota sakin hivutuksesi kuin mies? Pahuksen! Tennessee Kid Cooper! Viskaan sinut syvimpään, pimeimpään tyrmään ja heitän avaimen menemään! Luovuta, Toothpick! Läskileidi on laulanut ja showsi on ohi! Ai, niinkö? Niinkö oikeesti? Niinkö? Ei! Kiitti vain! Le Paradoxilta terveisiä! Adios, idiot! Jos tän niinku Toothpickin suunnitelma niinku kaikilla muillakin on ottaa toi keppi ja viedä sen Le Paradoxille, niin minkä takia se laittoi sen sinne jonnekin vitun kultakaivokseen eikä antanut sitä Le Paradoxille saman tien, kun sillä jo oli se napattuna? Niin, miksi ne vaan piettää niitä semmoisia kunnon häkeissä ja tommosissa, että ottaako ne, että se Le Paradox tulee paikalle, koska musta tuntuu, että ei se hirveän monen luo ole tulossa. Joo. Ei, hupsi, väärä nappi. Ja nyt alkaa Toothpick boss fight, joka on aivan helvetin huono. Minkä takia tuossa on tommonen nuoli tonne? Ei mun pidä tonne mennä. Mun pitää nyt nää vitun venttiilit laittaa päälle tästä.
Ouch! Sattuu korviin! Kuka pisti pillit päälle? No niin, sieltä se tuli vittu. Kuka pisti pillit päälle? Vittu hyvä lipsynkki taas. Ja no niin, tämä on nyt se Toothpickin pahaenteinen niinku transformaatio. Tämä oli se, minkä takia ei voitu mitä ei voitu näyttää niinku ruudulla, mikä oli niinku silleen suspenseful, että oi voi, mikäköhän salaisuus Toothpickilla on, että hän pystyy muuttumaan joksikin toiseksi. Ja alkuperäisessä pelissä hän siis duppauksessa hänellä tuo äänikin modaltuu, että muuttuuko se joksikin hirviöksi tai jotain, niin ei, se vaan kasvaa pituutta siinä pikkusen, sitä tulee pikkusen isompi. Yeah. Ei olisi kannattanut tehdä noin, Cooper! Joo, niinku... kuin vitun laimeen juttu oikeesti. Koitan nyt mennä vähän nopeammin siinä, etkö sä heitäkään niitä vitun lasereita tänne. No eikö nyt se lähtee tuolla minikunilla ampumaan. Voi saatana, tää on... toi häirittää mua toi nuoli tossa keskellä. Koska mä niinku oletan, että kun se nuoli on tossa, niin se on heittämässä se laserlattia tuohon. No nyt se tanssii siellä vittu. Mutta, no niin nyt se on heittämässä sen sitten. Ja nääkin tulee niinku ihan eri paikkoihin kuin mihin toi nuoli esittää. Minkä takia toi nuoli on tossa? Mitä vittua, miksi se nuoli on tossa? No niin. Tää on glitsannu jotenkin. No varmaankin, en yhtään ihmettelis, kun tää on minun läpipelu. Jouch! Sattuu korvi! Kuka pisti pillit päälle? Te kirous. hyvä lipsynkki taas. Ei vittu! Eikö ne oo vaan kattonut tätä pelikuvaa ollenkaan, että ne sais tän niinku yhtä pitkeksi nämä klipit kuin mitä tarvitaan? Ei vissi, ne on vaan ottanut, että no laitetaan nyt tähän joku duppaista, kyllä se peli sitten itse osaa ymmärtää, että mitenkä pitkiä nämä on nämä klipit ja nopeuttaa sitä animaatiota. Näin ne luuli, miten se toimi. Joo, sieltä Toothpickki vielä noin, ja sitten tää taitaa olla, onks tässä 3 vai 4 kertaa, mitä pitää tehdä, mutta 3. Joo. Eli sä kuset tätä jotenkin? Niin. Ei, älä nyt sano! En mä vittu kuse tätä. Mä en ymmärrä, miten tää muuten toimii. Täällä on jotain saatana venttiileitä täällä. Oi, tossa nyt tulee päälle toi vittu laser! Ei vittu, tonni vittu! Ja oliko pakko sanoa, että kusenko mä tänne? Onneks tässä on niinku checkpointti sentään tässä kohdassa, mutta... Tää niinku huhhuh. Mutta niinku mä en ymmärrä mitenkään. Nämä toimii. Täällä on jotkut... No taas kun se tuli! Mistä noin tuli noin laserit? Ei siinä anneta niinku... Mun pitäis koko ajan kiinnittää huomiota... Nyt siellä oli ne nuolet. Ai niin joo, ne nuolet. Mun pitäis kiinnittää koko ajan huomiota tuohon saatanan tyyppiin, kun se tanssi noin pyssyjensä kanssa. Nyt se tulee se laseri. Mut nyt noista dynamiiteista tuli kans nuolet, jota mä en ymmärrä, että... No niin! Niin, niinku se sitä mäkin. Tässä on niinku... Tää on niin vittu huonosti tehty. Come on! Lyönny sitä saatana! Ei tää anna mun ottaa pois tuota asuakaan päältä, kun tässä on niin iso hitstunni tuossa niinku ampumisessa. Ja nytte täältä pillit päälle vielä viimeisen kerran. Eikö se sanot on niin kasuaalisti? Kuka pisti pillit päälle? Niin sanoo, koska niinku Enkudu-boksissa tää hahmo on edes vähän siedettävämpi, koska sillä on oikeesti hauska ääni semmonen niinku, että who turned on them blasted whistles? Silleen hienosti huutaa ton mutta kukaan pystyy pellit päähän? Se on vaan semmoinen niinku se kysyy vaan sen silleen niinku rauhallisesti. Ihan niinku silleen... Voitko laittaa pois? En mä näe. Se istuu kasvallisesti jossain olohuoneessa ja kuulee vaan kun joku pilli, juona pilli, se menee ohi. Kukaan pystyy pellit päähän? Boomer Toothpick saata. Ja se oli siinä. En kuule mitään. Kaskahas katsos, mitä kissa toi sisään. Tässä on pysäkki. Fly, meillä on nyt ongelma. Minähän hoidin sen juuri, Bentley. Hei, Fly, juna! Vaihdomme vaihdetta, se vie romahtaneelle sillalle! No, jarruta! Fly, tule äkkiä pois junasta! Hyppää pakuun! Murray, jarruta! Leivä!
hyvät autaa! Mitä, idiootit? Olipa suunnitelma. Tiesin, että tämä ei kannata. Olisi pitänyt pakottaa teidät palauttamaan minut. En voi uskoa, että tämä päättyy näin. Mitä himputtia he tekevät? Ei mitään himputtia, kun mitään helekuttia. Mietinkin, että minne se kulta joutuu. Ja kaikki kulta on tuossa yhdessä säkissä. Neitti vaan roskasäkin. Tämän pitää toimia. Hei, kaulakoruni! Pitäkää peukkuja. Pakun syöksyessä rotkoon, tuntui kuin aika olisi hidastunut. Ajattelin seikkailumme päättymistä, samalla kun valmistauduin törmäykseen. Sitten epätoivoinen Bentley nappasi lähimmän esineen, joka oli gurun Murraylle antama koru, ja käytti sitä aikakoneeseen. Hän pelasti henkemme, mutta meillä ei ollut aavistustakaan, minne olimme matkalla. Pidimme kiinni, kun Paku imeytyi madonreikään, kieppuen kuin korkki aallossa. Minne me laskeutuisimme? Ja etenkin, milloin? Cooperin kopla joutui Suomeen. Mutta hei, tosiaan. No niin, tämä jakso olikin nyt sitten tässä. Ja kiitoksia Jamille, kun tuli tänne co-hostailemaan. Ja jos haluat itseäsi plugata, niin nyt on täydellinen aika. Jami Dax pelivideoita, Jakki Miimikko, kaikkea muuta. No niin, hei, sieltä löytyy sitten Jakki Miimikko. Mutta hei, tosiaan, muistakaa laittaa tykkäystä ja kommenttia, jos piditte, ja laittakaa kanavaa tilaukseen ynnä muuta, niin ei mitään. Meikäläinen on Kuutti ja hän tuossa oli Jami, ja palaamme ensi kerralla. Hei hei. Minä en palaa. Sinä et palaa.